tietämässä mistä löytyy. Okei, sit mennään eteenpäin. Meillä on Lothar, meillä on Rocky Balboa. Rocky Balboa. Täällä Sofi Oksanen. Sofi Oksanen ja kuka sä olit? Ozzy Osbourne. Ozzy Osbourne. Tosiaan mä sanoin alussa, tää on tosi vaikea temppu. Antakaa rohkaisevat aplodit. Joo. Nyt on aika pistää panna jotain parempaa. No niin, pellet, mihin helvettiin me ajetaan? En mä tiedä, kun täällä on niin turhaa julkista. Ei tää pysty edes keskittyä kirjoittaa kansan murhista. Todellakin nyt sitä saa. Olisiko osoite mikä maa? Joo, jos ennen vaan sattuu se. Mä tulin autoon, kun nää ei ollutkaan rappuse. Hei voi vitsi mikä sattuma. Mun virolainen eno kävi kylässä ja toi meille kaikille vähän lappuja. Laitetaanko tää suuhun? Viime kun söin näet tuntui, että ois lentänyt kuuhun. Hei, pitäisikö teille jotain metaa hoitaa? Ozzy, mäkin oon joskus nuollut jotain lepakoita. Lepakoita, metaa hoitaa. Tostahan tulee nousut. Sulla on nahkahousut. Todellakin. Saan sen sama droidi. Mä pidin näitä silloin kun kirjoitin paranoidiin. Mäkin yritin kirjoittaa, mut mikä on tää paska, kun katson sivupeiliin, vittu mullahan on ras. Hei, voitko nyt ottaa kotvan, niin Sofi, näytän sulle, minkä takia on Lothar. Minkä takia Lotharin karamiseen? Voisit sä keskittyä meidän kuski ajamiseen? No joo, tää tyyli on aina puhasta, esiinny yleensä kumilenkki tossa munassa. Aika näin, mulla oli tatuointi nännissä, voisit soittaa mun bändissä. No jumalauta, että mä oon pilvessä, mutta sen verran mä muistan, että tää ihmiskauppa on kyllä ihan hirveä. Hei, aivan mahtavaa Anka Veiska. Voisit sä kirjoittaa meikäläistä sitä Rocky 7? Mitä? No mä voin kyllä, siis joo, no mä kirjoitan, jos sä pistät mulle femman. Mä kirjoitan, niin silloin Ozzy Osbourne soittaa stemman. Kyllä sä oot ihana. Voisin ottaa vaimoks tän ja sä voit tulla laulaa sinne haihin, että Iron Man. Todellakin, koska I am Iron Man. Iron Man. Mä haluan tässä sulle nyt jotain myöskin samalla. 70-luvulla mä olin sunkaan samalla alalla. Hienoa, ja kyllä sun luokses tuun, ainakin jos ton vaimo vähän nuorentuu. Ja se on ihan täys paskahousu. Ota mut, meillähän on molemmat samanlaiset nahkahousut. Todellakin, ja jätkät ihan suht neroniimiin, mut nyt turpa kiinni. Vittu, kellä on heroiini. Hei Ozzy Osbourne, rentouta sun peffaa. Te voisitte tehdä muuten aika mielenkiintoisen leffaa. Kyllä voitais häärää, koska kaikki tietää, että koottiporno määrää. Todellakin tää kuulostaa sellaiset taksireissut, että tänne jäädään. Mitä helvettiä, miksi teillä on vielä vaatteet päällä? Joo, pesää, sitä pitää saada ja sitähän hoitaa kun lentää Keijojen kanssa mikä maahan. Mikä maa saa kiinni siellä kiparissa? Miten sä maalastetaan vieläkin nollamittarissa? Joo, eikä tää edes todista. Mä panin 3 miestä 95 Woodstockissa. Täällä joku outo haju ois, hei Rocky, lyö tuolta vanhukselta taju pois. Mä en ois mikään nisti, mut siis mun on pakko sanoa, että mä oon vähän feministi. Aha! Se oli tosi huono vitsi. Sä olit Ozzy mun nuoruuden innoittaja, sä oot mahtava kirjoittaja ja sä oot joku viihottaja. Todellakin, ajattelin, että pojat ja lapset kuuluu mämmistä. Jos mä hengitän sinne päin, niin te ootte kännissä. No joo, nää läpät on niin pliisua, tässä nyt ollaan jo lavalla, niin sama se on riisua. Joo, nähdään pihalla. Näyttäkää missä on lavaa ja kitaraa. Joo, ja sille just ne sissuu. Onks tää mikä maa, mut missä on se lissu? No en tiiä, mut kuunteles entä täällä on jarrut pohja ja kaikki opitte lentämään. Ai joo, sä olit se jäbä, joka pani mun vaimoa. Ei saanut vaimoa oikeesti mitään vittua ja jos sä meidät oksenta, niin muista avata se ikkuna. Muistitko et mukaan tulla jeijoo, panin sun vaimoa, mut come on, kuka ei oo? Ei nyt oikeesti hiljaa niinku lentut ja mä koitan katsoa kännykästä kun mä puhun kirjamessuilla. Pidetään palaveri. Jos mä laastaan tähän autoon, niin se siivoo ennen kaikkea mun manageri. Hetkinen, tossa oli 1 neula ja tossa on falafeli. Falafeli ei ketään kukaan saa syyttiin. Sä olit muuten linnan juhla ja toisiksi seuratoin tyyppi. No mä tiedän kyllä, ne on käsittämättömiä uutisia. Suomalaiset on niin sivistymättömiä. Sofi, oot niin kalpea, että kohta kuolet. Sun pitää antaa voitoista Venäjälle puolet. Antaa teidän taksis viimeinen kerta. Täältä puuttuu viina, lepakoit ja verta. Ja mutta mä mun myös Suomelle toiset tuohet ja jätä mulle puolet, jos lepakoita nuolet. No, kyllä. Ja vedän sekkaan.
Miten mä puetaan 5 sekan pituiseksi? Osi, elät sä ikuisesti? No, musta tuntuu siltä. Hetkinen, nyt ei tunnu miltään. Kyllä Lothari Viisari tästä värähti ja pistetään soimaan Black Sabbathia. Todellakin, ja voin sanoa, että kun tuo kitaran riffi lähti soimaan, niin voin sanoa, että nyt pärähti. Värähti niin lujaa, ettei tässä oo mitään rajaa. Pakko kysyä, miten helppo housut kintuissa on ajaa? No joo, kyyti on aina aika joutuisa, kun mennään sinne, missä kapteenikin on koukuissa. Hei, mennään meille. Mulla on semmonen kämppä, missä teininä kuuntelin Black Sabbathia pääkiljuämpärissä. Ai, aika iisisti, silleen vasta biisi. Joo, ja nyt tätä kusiputkaa mainitaan, kun Sofi kertoo, miten se tukka laitetaan. Tukka laitetaan silleen, ettei hätä. Otetaan nenästä vähän räkää. Pistetään molempiin silmiin, sit katsotaan pilviin. Oi jumalauta. No niin, no niin. Mä tunnen tuskaa. Mä teen yhdellä sormella 5000 punnerusta. Ja juoksen rappuset siinä samalla. Mä juoksen Miamista 5 tunnissa Kanadaan. Mä huomaan mun juksissa kiilettä. Kuinka kiinnostaa tämmöstä paskaa amerikkalaista viihdettä? Mitä oot vielä elossa? Monesko jatko-osa sulla on oikein menossa? Mulla on henkisesti 35. Teepä muuten mulle se seuraava Anthem-biisi. Todellakin. Mä katsoin sen leffon kerran, mut tuli nopea fani. Mäkin katsoin sen jotenkin levossa. Jos katsotte, niin siinä on se venäläinen. Katsokaa Rocky 4. Joo, sillä ei oo jakoa. Fuck that motherfucking Ivan Drago. Joo, näin se mennä tais. If he dies, he dies. Rock and roll, Okei. Mä haluaisin kans päästä mitään sä snorttaa. Joo, mä unohdin riimin mut frontraa. Hei Lotta, me ollaan nyt perillä. Onks tää kuski edes hereillä? Joo, niin kuin meillä sanotaan perillä, kuvaukset loppuu perseverillä.